tuossa harjoitus 1b, siinä oli sitten suora L1 kulkee, tämä suora L1 kulkee pisteen minus 21 kautta, ja sitten L1 on kohtisuorassa tuota L2 vastaan, ja sitten pitää määrätä tuo L1 yhtälö sillä perusteella, ja mitä me tietysti saadaan se tuo L1 kulmakerron niin, että kun tuo L1 ja L2 kohtelussa toisiaan vasten, niin kulmakertoimen tulo on -1, eli tuosta L2 kulmakerroin selvitetään ensin, eli ratkaistaan tuo L2 yhtälö Y suhteen, sieltä saadaan kulmakertoimeksi 2/3, niin tuo L2 yhtälö tuossa Y-suhteen ratkaisussa muodossa Y on 2/3 X plus 10/3, eli merkitään se L2 kulmakerros on K2, niin se on 2/3, ja nyt sitten tosiaan kerran nämä L1 ja L2 on kohtelussa toisiaan vasten, niin kulmakertoimien tulohan on silloin -1, eli K1 kertaa K2, K1 tarkoittaa tuo L1 kulmakerrointa, niin silloin me saadaan tuosta noin, että tuosta saadaan ratkaista se K1. K1 on silloin -1 jaettuna tuolla K2, ja K2, eli tämä L2 kulmakerro oli 2/3, se on -1 jaettuna 2/3, eli saadaan, että -1 kertaa tuo 2/3 kääntelty, eli 3/8, niin se on -3/8 olisi tuo suoran L1 kulmakerro, eli se K1. Ja nyt sitten, kun me tiedetään, että se L1 kulkee tuon pisteen -2, kautta, niin meillä on silloin se yksi piste siitä suoralta. Se x0 piste on -2, ja sen kulmakerro on sitten tietenkin tuo -3/8. Ja tuosta me saatiinkin rakennettua se L1 yhtälö, mutta Y-Y0 on K kertaa X plus X0. Taas sijoitetaan tuonne ja tuota kun vähän muokataan taas, niin saadaan sitten siihen Y-suhteen ratkaistuun muotoon, ja siitä päästään sitten vielä siihen normaalimuotoonkin. Sinne saadaan tuonne tulee -3, ja sitten sitä tuo -1 tuolta puolelle tulee -3/8 x -2. Eli tuossa olisi silloin se L1 yhtälö ratkaistussa muodossa, ja sitten normaalimuotoon päästään, siirrytään kaikki samalle puolelle, siirrytään tuolta -3/8 x -2 tuonne vasemmalle puolelle, niin saadaan noin, ja jos halutaan vielä tuosta muurtoluvun nimittäjät pois, niin ja sitten tuo ilman muurtolukertoimia, niin kertaa se 2, niin saadaan yhtälö tuon näköiseksi. Eli siinä olisi silloin se suoran L1 yhtälö.